About Dutch. Tämän videon nimi on About Dutch. Mä haluan vähän kertoa myös sitä kirjasarjasta, mikä on mun lempikirjasarja. Se on ulkomaalainen, mutta se on käänty suomenkieliseksi. Kirjailija on Jim D. Matteis ja kuvittaja on Mike Blog. Ykkönen on Matka käsittämättömään. Kakkonen on Univaras. Ja kolmonen on Professori Jääräpää. Tämä on siinä mielessä aika huvittava kirjasarja, siis nämä kaikki kolme. No otetaan vaikka tämä kakkonen. Niin aluksi tässä voi olla niinku pelkkää tekstiä. Seuraavalla sivulla on kuva ja tekstiä. Sitten seuraavalla kuvalla on koko sarjakuva. Tämä on vähän hassu, mutta tosi hyvä. Mutta mua harmittaa yksi asia tässä kirjasarjassa. Tämä on mun lempikirjasarja. Ja tässä menee niin, että kun tämän kirjan nimi on Abadach, niin tämä on sellainen, että tässä on niinku semmoinen pääräisemmän tyttö nimeltä Kate. Niin se lukee kirjan nimeltä Abadach. Ja ootas. Ja sitten tarkoitus olisi, että tässä kirjassa niin kuin kirjaajan nimi on Dikku Martha. Franklin on Davies Abadachissa. Kuvittanut Arthur T. Bierson. Tämmönen. Ja kuten mä sanoin, niin, eli tarkoitus on, tai on, että kirjan nimi on Abadach. Ja oikea kirjan tekijä J.D. Matteis, mutta tämä on tehty sillä lailla, että tämä Kate, sillä on tämmöinen päiväkirja. Ja sitten tässä myös on, seuraavalla sivulla on tämä, että joku tarkoitus, joku seikkailu menee kirjassa nimeltä Abadach, jota se lukee. Ja kirjailijan nimi on Frankie on Davies. Ja kuvittanut Arthur T. Bierson. Eli se on niin kuin tämän kirjan, niin Kate lukee sitä kirjan nimeltä Abadach, niin tämän kirjan sanon nimeksi Abadach. Okei, seuraavaksi. Toivottavasti tästä videosta tulee pitkä. Sitten yksi juttu mua harmittaa. Siis siitä pitua on neloskirja, mutta sitä ei koskaan tehty. Ja mä otin yhteyttä Twitterissä, kun mulla on Twitter, niin mä otin sellaista yhteyttä siihen kirjan ja tähän J.D. Matteeseen vastasi mulle. Niin hän sanoi mulle, kun hän on ulkomaan, mutta mä kirjoitin englannin kielellä, niin hän sanoi, että neloskirjaa ei koskaan tehty. Ja se harmittaa. Kato, kun tässä ykkösessä, niin tässä tällä Katella on veli, nuorempi, niin ne menee semmoiseen niin kuin tässä tarinassa, mitä tämä nyt alkaakaan, niin ne menee tämmöiseen huvipuistoon. Ja sitten menee näin, että tämä Kate ja tämä veli on tämä poika. Niin ekana tässä menee näin, että se menee. Sitten se on vielä ihmeissään, että hei, onko se vielä siellä? Olen. Ja sitten kun se menee seuraavalla, niin hän katoaa. Ja Kate saa selville, että Abadachin pahis on siepannut hänet, mutta tässä ei kerrota, miten se niinku tehtiin, miten se sai sen veljen. Niin tää vangitsi sen, eli tässä kakkosessa, tai univaras. Niin katsotaan, mitä mä voisin sanoa se. Ja anteeksi, mun ääni on tässä hassu. Joutuu mun stimulaattorista. Joo. Niin tähän ne vangitsi. Tähän ne vangitsi tämän veljen tähän. Ja
sitten on tämmöisessä laitteessa, missä ne nukkuu. Ja sitten se Kate yrittää pelastaa sen veljen. Mutta se olisi tapahtunut siinä neloskirjassa, kato, kun tämä kolmonen, eli tämä professori Jääräpää, niin tässä lopussa tämä sanoo, tämä Kate, että kun sen pahiksen ne työntekijät, ne pojat hyökkää tuon Katein perään, niin ne juoksee ja ne saa kiinni Katein. Niin sitten se Kate sanoo, että mä oon niinku valmis tulemaan sinne, että mä haluan pelastaa mun veljen. Ja sitten tässä on tämmönen kohta, kun se juoksee. Ja sitten siihen se päättyy. Et mä en koskaan saa selville, miten se päättyy, tää kirjasarja. Ei ole nelosta. Ja mutta mä tykkään tästä kirjasarjasta, mutta kun mä olisin vaan halunnut tietää, miten se päättyy. Että pystyykö se pelastamaan sen veljen, vai mitä Katelle tapahtuu. Tai no kun tuossa ykkösessä, eli tämä matka käsittämättömään, niin siinä se saa siepattua sen veljen. Ja mutta sitten tämä Apadach, niin mitä se nyt sanoiskaan, niin tämä Kate pääsee Apadachiin myös, ei siihen maailmaan. Ja sillä ja niin se vaan päättyy, että ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Ja no ei sillä vaan voi mitään, mä en koskaan saa tietää, miten se päättyy, mutta mulla on noin kaikki kirjat, mitkä mulla niinku on.